amikseen tullaan, kun muualle ei pääse? Ei pidä ainakaan minun kohdalla paikkaansa. Mä olis keskellä odottanut oikeastaan minne vaan, mutta kyllä mä en mieluummin lähde amiksi. Valmistumisen jälkeen on vaikea saada töitä. Ei mulle ainakaan ollut vaikea. Työpaikka oli jo ennen valmistumista ja sen jälkeen ollut sitten vakituisesti töissä koko ajan. Kaikilla amiksessa opiskelevilla on Wunderbaum. No jollakin on ja jollakin ei. Minusta on aika huonot korvikset. No mutta hei, meitä on amiksessa kaikenlaisia. Amiksesta ei jatketa korkeakouluun. Amiksestahan saa jatko-opintokelpoisuuden sekä ammattikorkeakouluun että yliopistoon. Enemmistö opintoja jatkavista suuntaa ammattikorkeakouluun. Amiksessa ei juhlita valmistumista. Väärin. Me osaossa juhlistamme valmistuvia. Tuore ammattilainen, läheiset, ystävät. Tehkää juhlapäivästä ikimuistoinen. Osao. Kaikki on mahdollista.